check it out, Yksinkertainen Pierropor mestari, kaksinkertainen Suomen mestari, hertainen naisten lempari. On 20 sympis jep, vastuutuntoinen, niin kova kuntoinen, et osallistu miesten kympille. Se on ainut kerta kun ei jos naisi joten juokse mun peräs. Listalla jaettu ykkösiä, mä kannan sen reppu seläs. Me voitetaan ja näytetään miehen malli, niin kuin siamilaiset kaksoset, meillä on jaettu ykköspalli. Sulla on lapsi ja mä kateudesta viire niinku Algri. Luulen olevani ite valmis, mut eka pitää lopettaa nää koiruudet. Mä tiedän, et miehus ei oo sama kuin et menetä mun poikuuden. Koska pojasta ei tullut mies, mä oon tuplasti mestari. Ja siihen verraten pitäis olla miehen kaksinkertainen. Täs mä oon kirjoittaa mun miehekät riimit ja sitten palaan siviili pelaamaan Battlefieldin verkkareis. Pitäis ottaa itsensä niskas kiinni, mä liian kantaa Otava radio ja liian suuri telkaa, jep. Pitäis olla vähintään laaja kuva, et mut ruutu saada mahtumaan. Mä haluun niinku Peter Pan, pysy junnuna Aksin rummuisessa, saat luvan. Tää biitti pelastaa mun uran. Särän on aika kasvaa mieheks, yo. Niinku pikku marra kun se syö sen sienen, yo. Pojast miehet, Suomen mestaruus tekee pojast miehet. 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 Pojast miehet. Kuulostaa uskon matto, valta ja kuulu. Suomen mestaruuskisoista myöhään takaisin. Nosturis vihaset räppilapset näytti vakavilta. Ne täytti tatamia ja halus jo flyda, haluton